eipäs juhlitakaan mitään syytä suotta, kun armas kotimaamme täyttää 100 vuotta. Tuo ikäneito vielä hyvin voiva, nyt antaa sille fanfarien soida. Nyt antaa sille fanfarien soida. Onneitsyydestään ikäneito kiinni pitänyt, eikä hameen alle ketään rynnimään oo päästänyt. On seuralaisiakin tokin ollut tyrkyllä, ne karkottanut kaikki pois. On vasta myrkyllä. On osa itsenäisyydestämme pois jo lohkaistu, kun EU:n kouriin Brysseliin on paalat hotkaistu. Sinne itsenäisen Suomen valtaa hiljaa siirrettiin, kun asukkaiden mieliin uhkakuvat piirrettiin. Onko EU:lle jo aivan liikaa siimaa annettu, kun syrpyskopallakin sinne rahaa on kannettu? Ne direktiivejänsä vain siellä rustailee, kun kansalaiset niiden käyttämistä tuskailee. Nyt suuri vaara uhkaa neitokaisen sisältä, suoraan sanottu hallituksen isältä. Kas manifestejänsä Sipilä kun jakelee, niin köyhä kansa hornan kattiloissaan palelee, hornan kattiloissaan palelee. No näinkö meitä viedään ojasta pois allikkoon? Joku toivoo paluuta myös markan kolikkoon. Kas itsenäiset maathan siitä tunnetaan, armeijanne omaan turvaan sekä omaan valuuttaan. Kas itsenäiset maathan siitä tunnetaan, armeijanne omaa turvaa sekä omaan valuuttaan.